Moi. Moi. Moi moi. Kuka siellä? Kuka olet? Mikä sinun nimi on? Onko A Karinia? Moi. Mikä Moi sinun... moi. Joo, oletko Karinia? Joo. Joo, sinä olet Sri Lankassa nyt. Oletko Sri Lankassa? Joo, vähän huono. Moikka, Toni. Moi, terve. Terve, missä olet? Lappeenrannasta. Missä? Lappeenranta. Lappeenrannassa. Joo. Aha, okei, sä asut Lappeenrannassa. Joo. Onko Lappeenrannassa tänään aurinkoista? Nyt katso pieni hetki, mä oon mökillä rannalla. Nyt Okei. Joo. hieno ilma. Joo. Mä olen myös mökillä, mutta olen Sulkavalla. Tiedätkö, missä on Sulkava? En tiedä. Joo, katsotaas mitä mulla on täällä. Ehkä mä voin näyttää, missä se on. Ehkä Karinia on kiinnostunut myös. Yes. Tämä Rikun kautta käden. Joo, moi Riku. Ystävä. Joo, mä näytän täältä Karinialle, missä on Lappeenranta. Tuolla on, katsotaas. Tosta näkyy vähän, että missä päin Suomea on Lappeenranta. Karinia. Toni, onko sun mökki kodin lähellä? Karaniya Lappeenranta Illotulla. Joo, onko siinä meri tai järvi? No ei meri. Sulkavalla. Jos Lappeenranta on tuolla, Sulkavalla. Se on myös Saimaa, mutta tämä järvi on. Katsotaas, näkyykö tässä, mikä järvi se on. Me voidaan mennä kattoon tuonne ulos kohta. Just meni aurinko pois. Täällä oli ihana aurinko. Täällä olen tällä hetkellä. Laitan mökkiä talvikuntoon myös. Tuntia minä tulen. Niin, ei ole kuin tunti ehkä sieltä. Joo, Lappeenranta, missä se on? Näkyykö se tosta? Tuolla. Ehkä tunnin matkan päässä. Mikkeli on tässä, kun mä lähden huomenna ajamaan takaisin. Mikkeli ei ole kaukana. Joo. Joo. Onko Karinia sinun nimi, etunimi Karinia? Is your first name Karinia? Karaniya pesinga. Ye, ungalda mudhal peru Karaniya endru kekkuren. Joo. Joo, minä sanon Karinia. Joo. Mikä kaupunki sinulla on? Missä kaupungissa sinä olet? Entä city endru kekkuren? Sri Lankassa. Joo, mikä kaupunki? Tämä Mannar. Vannar? Mannar, Mannar. määrä, minä kirjoitin. Ootas, nyt katso. Mä laitin viesti, Mannar, Mannar. joo, Mannar, joo.
Katsotaas, missä se on. Mä ajattelen, että me voidaan mennä vähän kävelemään tuonne Mannar-Srilanka. Okei. Yes. Tuolla. Joo. Onko se Riku sinun kotikaupunki? Sääri. Tämä, joo, minun naapuri kaupunki. Okei, missä sun kotikaupunki on? Tämä minun tämä Pohjois. Näkyykö se täällä? Kojas. Se on saari myös. Joo, saari. Joo, Mannar. Onpa mielenkiintoisen näköinen tällainen. Vähän niin kuin käsi, se heiluttaa. Mannar. Joo. Samakin Suomen käsi. Joo, niin. Joo. Täällä on kuvia Mannarista. Onpa kaunis, kaunis paikka. Joo, valitaan ne beautiful area on sulla. Joo, siellä on paljon kauniita, kauniita rakennuksia. Mutta hei, mä en tiedä, miten tämä onnistuu. Mulla on tässä nyt, mulla on tässä, katsotaas, kännykässä. Mä ajattelin, että me voitaisiin mennä vähän kävelylle tonne ja katsomaan paikkoja. En tiedä, miten hyvin se onnistuu, mutta tuletteko mun mukaan? Voidaan opetella sanoja samalla. Mä asun siellä Vantaalla. Sä olet, niin, no me voidaan katsoa myöskin, missä Vantaa on. Se on Vantaa. Helsingin kaupungin Joo. vieressä. Katsotaan tuolta. Tuolta se antaa Vantaan. Joo, sieltä voit Karinia katsoa. Vantaa on tuolla Helsinki ja Vantaa. Lentokenttä on siellä. Onko se lentokenttä sinun lähellä? Joo, mä asun Vantaan kivistö lentokenttä vähän kaukana. Okei, joo. Vähän lailla, joo, voi sanoa Joo, mutta käytkö sä Helsingissä töissä? lailla. Mä oon Pakkalassa vieressä. Mä autolla käyn Joo, töissä. ei ole kaukana. Joo. Okei, mutta hei, mä laitan nyt tämän tietokoneen äänet pois ja vaihdan ihan hetken kuluttua tuon toisen, niin katsotaan, miten onnistuu. Ihan pieni hetki tulee, pieni vaihto. No niin, ja kuuluuko mun ääni nyt toista kautta? Jotakin, sanokaas jotakin. Ei kuulu mitään. Kuuletteko minun äänen? Joo, kuulun, kyllä mä kuulun. Ah, okei. No niin, hyvä. Sitten kaikki on kunnossa. Mennään katsomaan. Mä en ole ehtinyt vielä siivota. Mä tulin tänne tekemään syksysiivousta tänne mökille, mutta mä näytän teille vähän paikkoja tässä. Tää on Saajujärvi on tuossa. Ja tuossa näkyy vähän meidän mökkiä. Se on siellä, odottelee talvijuttuja, mutta oletteko tai käyttekö usein mökillä? Toni on mökillä tällä hetkellä nyt. Oletko sä usein Toni mökillä? Ei usein, ei usein. Vain sauna käy. Aha. Joo. No, onko sun mökki sen verran lähellä, että sä pääset sinne ajamaan autolla vain saunaan? Lähtillä 20 kilometriä. Okei, joo. No, sulla on parempi tilanne kuin minulla. Mulla on 600 kilometriä tänne. Mä en normaalisti tänne
aja. Mutta kesällä täällä oli vuokralaisia. Eli mä en itse ollut täällä muuta kuin kävin aina välillä siivoamassa. Ja nytkin mä tulin tekemään talvisiivousta. Mutta hei, katsotaan vähän sanoja. Mä käännän tästä taas kameran, niin tiedätkö mikä tämä on? Mikä se on? Tämä on pumppu. No joo, tässä on tällainen sähköpumppu joo. Ja tuolta saa vettä. Nyt se ei toimi, se on kuiva tällä hetkellä, mutta sitten kun mä saan siihen taas pumpun laittajan, niin mitä mä voin ottaa tuolta kaivosta? Vettä. Niin, se on kaivo. Se on rengaskaivo. Sieltä saa vettä. No, tässä on paikka. Mitä tässä voi tehdä? Makkarapaikka. Grillata, grillauspaikka. Joo, siinä voi grillata. Täällä on ollut kalastajia, niin tuolla näkyy tuollainen, tuolla voi savustaa kalaa. Savustuspönttö. Siellä voi savustaa ja tiedättekö mikä tää on? Kalan peristys. Joo, sillä voi Karjat. ottaa suomut pois Suomu pois. Kalasta. Joo, perata kalaa, voi suomustaa sitä. Ja Kalan fish, fish. Mm. Joo. No, täällä on yksi paikka. Ei mennä Puri. sisälle siellä. Siellä on varmaan vähän sekasta, mutta tuossa näette, siellä on noin on varmaan oksia. Ja jos mä menen tänne toiselle puolelle, niin täällä on. Mitäs nämä on? Tulippu. Puita. Siinä on puita. Joo. Onko sulla Toni koivuklapeja? Koivuklapeja on oikein. Joo, nämä on klapeja. Ja. Joo. Ja koivu on tämä valkoinen. Oi. Tuossa on elävä koivu. Mm. Ja sitten kun pienitään se, pilkotaan, tehdään tämmöisiä pieniä klapeja, niin on hyvä lämmittää sauna niillä. Joo, mennään takaisin tonne. Nyt käydään vähän tuolla rannassa. Äsken oli tosi ihana semmoinen auringonlasku. Tässä me vähän myöhästyttiin. Olisi pitänyt puoli tuntia aikaisemmin olla. Tuolla vielä pikkusen näkyy aurinkoa tuolta puiden takaa. Täällä on sauna. Mennään käymään siellä, mutta käydään ensin katsomassa. Mikäs tää on? Huono sieni. Onko hyvä sieni? Ei. Älä syö. Älä syö, se on myrkkysieni. Se on myrkky. Se on kärpässieni. Ja valkokärpä. Toi on punainen kärpässieni, mutta valkoinen kärpässienikin mä luulen tuolla on. Tässä on mun isä ja äiti keräs mustikoita ja puolukoita täältä paljon. Tässä pihassa ei nyt oo. Mikäs tää on? Siemen. Joo. Onko sulla, Toni, soutuvene? Ei ole. Joo. Kallis. Mulla. No, mä ostin tän käytettynä, niin tää ei ollut kauhean kallis, mutta yksi vuokralainen rikkoi kesällä veneen ja korjaus oli kallis. Nyt se on
ihan kunnossa. Mä käänsin sen talveksi. Se on nyt pohja ylöspäin. Nyt me mennään tänne rantaan. Niin, mikä tää on? Mikä tää on? Missä mä nyt olen? Mikä tää on tää? Mä käännyn ehkä näin päin. Missä mä olen nyt? Mitä tässä voi tehdä? Uimaan. No niin, voi mennä uimaan. Ja tämän nimi on laituri. Tämä on laituri. Mä just... junalaituri. Ai mikä? Junalaituri. Joo, junassakin. Joo, junalaituri myös. Se on ihan sama sana. Laituri myös. Ja myös tämmöinen laituri, mistä sä menet uimaan, niin sama sana. Tää on vähän vanha laituri, jo pitää ehkä vaihtaa ensi vuonna, mutta katsotaan, meneekö se vielä vähän aikaa. Mut joo, tuolla on aika rauhallista tänään ja vielä vähän valoisaa. Mennään kattoon tuonne saunaan. Mä kysyn sieltä pari sanaa myös. Mä käännän taas tämän kameran, niin mennään tuonne. Tuossa on toinen kärpässieni. Ja mitkä nämä on? Mikä tämä on? Riku varmaan tietää. Anteeksi, mitä? Mitkä nämä on? Oho, tuossa on. Tämä on... Kun mä astun näitä laituri. Ylöspäin. Ne on portaat. Portaat. Saunan portaat. Joo. Joo, tuolta näkee, mikä tämä on. Nyt mennään saunaan ja noin, mitä me tultiin ylös, niin portaat. Portaat. Ne on portaat. La puna vei Maria klassilta tätä grandikran porolle. Mennään tänne saunaan. Katsotaan, saanko mä tänne valoa vähän enemmän. Näin ehkä saa. Laitetaan tuolta. Mä en ole vielä ehtinyt lämmittää saunaa. Onko Toni sulla sauna jo lämmin? Joo, aina. Joko sä kävit siellä? No ehkä myöhemmin vähän. Joo. Ei. Ei vielä. Mikä tää on? Mikä tää on? Uni. Saunauuni. Joo, ja saunauunilla on nimi. Se on kiuas. Kiuas. Se on kiuas. Täällä on vesisäiliö. Siellä on vettä, ei nyt näy. Saunan kivet. Ja sitten tässä on... Mikä tää on? Tällä voi heittää vettä tuonne kiville. Tää on kauha. Tää on löylykauha. Täällä on tämmönen kiulu. Toi on kiulu. Siinä on kiulu ja kauha. Niitä sitten heitetään tuonne kiville vettä. Mietin, mitäs vielä voitaisiin katsoa tällä
Onko täällä mitään mielenkiintoista? No nyt jos mennään tonne mökin taakse, niin tuo oli se puuvaja, missä me käytiin. Mennään kohta tuonne mökkiin, niin mä näytän vähän sanoja sieltä vielä lisää, mutta joo, tää oli koivu, puu. Tuossa on kans sieniä, ne on ehkä tollasia vähän isoja tatteja. En ehkä söisi niitä enää, ne on aika tosi tosi isoja. Täällä on vielä yksi puuvaja ja sitten tuolla kauempana, jos menemme tästä vielä vähän eteenpäin, niin tuolla on puuvessa. Mitäs ajattelette, voisitko käydä vessassa tuollaisessa paikassa? Voi olla, että se on vähän eksoottista. Toi on tuollainen ulkovessa. Puusee. Se on sellainen, mikä melkein kaikilla mökeillä on. Joo, me voidaan ehkä mennä takaisin tuonne mökkiin, niin mä kuulen teidän äänet paremmin, niin voidaan katsoa sieltä vähän sanoja. Pieni hetki. Pieni hetki. No tuossa on yksi sana vielä. Tässä on tällaiset, nämä ei ole portaat, mutta jos tarvii mennä tuonne katolle, niin tiedättekö mitkä nämä on? Nämä on tikkaat, tikkaat. Tuossa on ikkuna ja täällä, mistä vesi tulee pois, tämä on ränni. Sitä kautta tulee vesi pois katolta tuolta ylhäältä. Mennään takaisin sisälle, mä vaihdan tuohon toiseen, mä menen koneelle, niin pystytään keskustelemaan paremmin. Mennään sisälle. Sisälle mökkiin. Mä en kauheasti näytä tältä sisältä, kun mä en ole ehtinyt vielä siivota. Niin palaan tähän takaisin ja ihan pikku hetki otan tämän pois. Nyt ehkä kuuluuko mun ääni? Joo. No niin. Joo, kuuluu. Joo. Pieni sightseeing. Mitä sanoja muistat? Äsken katsottiin pari sanaa. Muistatko jonkun uuden sanan? Siellä oli ehkä saunasanoja. Mikä se oli, laituri? Portaat. Joo. Muha. Mhm. Kärpäsieni. Kärpäsieni oli jo. Ja juos ja ränni. Ja pumppu. Pumppu myös, joo. Mulla on täällä myös kesällä toinen pumppu, josta voi pumpata saunaan vettä. Mutta nyt kun talvi tulee, niin täytyy kaikki ottaa pois. Onko sulla, Toni, sähköt mökillä? Joo, sähköt, electricity. Onko sähköt? Vettä kaikki on.
Joo. Mulla on, tällä mökillä on puu, sauna ja sitten täällä on se, mitä me katsotte. Muistatko, mikä oli kiuas? Juu. Se on se kuuma, mihin laitetaan vettä. Ja me katsottiin grillipaikka. Me katsottiin, siellä oli saunapuut. Ja muistatko, Toni, sen sanan, mitä ne koivut ovat, kun ne ovat pieniä? Muista vain kuivuut. Koivuklapi, niin kuin klapeja. Koivun pentu. Joo, pieniä koivuja, kun mä haluan lämmittää sauna, lämmittää. Mä laitan saunan lämpiämään, mä laitan tulen sinne kiukaaseen ja tai mä laitan sinne saunan uuniin ja sitten se kiuas on se. Onko koivukylpy käytetään saunassa? No joo, tai voi olla muutakin, että koivu on toi valkoinen, mutta klapi, niitä voi käyttää myös. Mulla on tuossa vieressä, mä voin näyttää, niin tässä vieressä on toinen takka, en tiedä näkyykö se, niin tässäkin käytetään, mä en ole ihan varma, on tuossa näköjään. Mä on myös koivuklapeja, mitä tähän takkaan laitetaan. Niitä voi laittaa uuniin ja missä haluaa lämmittää. Puilla. Mikäs, me ei puhuttu paljon tästä, mutta tuolla saunassa oli löylyt. Löylyt. Onko Toni sulla hyvät löylyt saunassa? En muista. Jos tulee keitä vettä, tuli keilu. Jos sä keität keittiössä, niin tulee höyry. Höyry. Ja jos on saunassa, se on löyly. Saunassa on löyly ja keittiössä on höyry. Joo. No täällä on, me katsottiin, tuolla oli puusauna ja Tonilla on puusauna, mutta monella ihmisellä on kaupungissa sähkösauna. Sä laitat sähkön päälle. Onko hyvä? Mitä ajattelet? En tykkään. En minäkään. En mene. Tuoksuu ihanalta. Joo. Joo, puusauna. Joo, tosi kallis. Niin on, se on. Mä luulen, että se voi olla monta euroa yksi kerta lämmittää. Myös puut eivät ole halpoja, mutta mulla on tässä esimerkiksi omaa metsää, niin mä aina joka vuosi pyydän miestä tulemaan ja kaatamaan puita, niin silloin se puu maksaa, mutta ei sähkö. Edullinen. Niin, se puu on edullinen, mutta työ on kallis. Joo. Jos joku tekee ilmaiseksi hyvä, mutta minulla ei ole
ei ole ilmaista tekijää, niin täytyy aina ostaa se työ. Joo. Mutta ei ole ammattilaisia, mutta jos tarvii kesällä, tulee auttamaan. Joo, mä voin kutsua. Apulainen, apumies. Joo, kyllä. Tykkäättekö kalastaa? Me katsottiin, tuolla oli sieniä, sienestää, marjastaa. Tykkäätkö kalastaa sienestä ja marjasta? Kyllä. Joo. Minä itse marja ja puolukka. Mm-hmm. Eilen kävin metsässä sieni itse. Mm-hmm. Mä tiedän, keltainen, keltainen sieni. Onko kantarelli? Joo. Ihana sieni. Joo, minä tykkään. Onko puolukkaa? Puolukka, punainen marja. Vähän on, on. Ja pieni mustika. Mustika meni pois. Niin, nyt on vähän myöhäistä. Mustikka. Ei, tänä vuonna ei ole paljon mustikoita, emme tiedä. Joo. Sama minun isä ja äiti sanoivat, että ei ole niin paljon kuin esimerkiksi viime vuonna, mutta nyt puolukkaa oli jonkun verran. Ja täällä on kyllä myös mustikkaa jonkun verran. Kyllä he monta kymmentä litraa saivat myöskin mustikkaa. Nyt on paljon sieniä, kun mä katson tässä, että jos mulla olisi aikaa, niin saisin monta pussia. Täytyy katsoa, jos huomenna ehdin. No joo, tässä on kesämökki, rantasauna, savusauna. Mulla ei ole savusaunaa. Ja sitten täällä on vihta. Tietääkö joku teistä, mikä on vihta? Mä voin nähdä. Vihta. Taas tuleeko täältä vihta. Tämä. Teetkö vihdan? Ei. En. Mä en myös itse tee, mutta kun mä eilen tulin tänne mökille, niin mä löysin kaksi vanhaa vihtaa. Ne olivat jo vähän kuivia, niin ei voi enää käyttää. Tämä koivu, onko? Joo, koivusta. Koivuta käytetään. Sitä voi tehdä, ja sitten sä voit vihtoa. Mutta kuulee jäävätsi kulikkele. Mutta kuulee saunalle. Englantilla sen siivi kulikkele. Ja meillä on tuommoisia uritti käytetään kuuma vedessä, että sitten soittu. Oh. Tämä sama Big Slate, sanotaan Big Slate. Okei, okay. Saman. Tämä luomu, joo. Tämä hyvä tuoksu, tämä erilainen. Tuoksu. Uritti. Mm. Joo. Kyllä, joo. Mutta nyt kun mulla oli tämä mökki, oli vuokralla viime kesän, niin koko kesä ihmiset halusivat olla mökillä, mutta nyt kun on syyskuu, lokakuu, marraskuu, joulukuu, talvella ihmiset eivät enää niin paljon mökkeile, mutta kesällä vaan. Onko mökillä lähikauppaa siellä? Tästä on ehkä, mitähän mä sanoisin, ainakin 5 kilometriä. Vähän yli 5 kilometriä on kauppaan. Täytyy mennä autolla, tai tuossa on 2 pyörää, niin pyörällä voi mennä myöskin. Mut joo, täällä voi viettää aikaa
tai rentoutua erityisesti kesällä? Viettää aikaa. Mikäs se on tameliksi? Viettää aikaa. Time. Niirrytä siellä uudelleen. Time spent. Spend time. Joo, se on. Tamilissa on paljon englannin sanoja myös. Joo. Mut haluatko mökkeillä? Tykkäätkö mökkeillä? Toni ainakin tykkää. Pidän mökkeillä. Joo. Mä selitän Maria Hernaa. அந்த மொக்கின்றது இங்கே வந்து காட்டுக்குள்ள இருக்கும் ஒரு சின்ன வீடு ஒன்று, அதில் சவுனா இருக்குதும் மீன் பிடிக்கலாம், எல்லாம் ஆறு எல்லாம் இருக்குமே, அதான் மொக்கின்றது. சிறிலங்கால இல்லை, இங்கே இருக்குது. ஓகே, நான் செலுத்தினேன். Joo. No, Karin, hetkinen, miten se lausuttiinkaa? Ja. Karinia, haluatko mökille? Haluatko mökille? விருப்பமா இருக்கிறாங்க உங்களுக்கு தெரிஞ்சாது. ஓமா, எஸ் யூ. தெரிவித்துலோ. தெரிவித்துலோ. வெல்கம் பண்றாங்க திருத்தல. Joo. Täällä on tosi paljon, paljon mökkejä Suomessa. Joku tutkimus sanoi, että melkein joka perheellä on joku mökki. Niitä on tosi paljon. No, mulla on täällä pari tehtävää. Nämä ei ole ehkä ihan helppoja, mutta mitä sä puhut, jos sä haluat mennä ystävän mökille? Mitä sanot? Mitä puhut? Mitä sanot? Kuka vaan voi sanoa. Mitä? Mitä sä sanot, jos sä haluat tulla? Tämä on tikkapuu, onko? Jos sä esimerkiksi haluat tulla mun mökille, niin mitä sä sanot? Mitä puhut? Haluat mennä ystävän mökille. Mitä sä sanot? Kalven mennä ustavan mokille. Onko ustavan kanssa tai vuokrata? No, vaikka vain tulla. Mutta meillä iso perhe, miten maatti? Siellä maattuko siellä, onko iso paikka, tila? Meillä on 5 henkilön perhe. Karenia myös tulee mukaan. Mahtuuko sun mökille? Voidaanko me tulla kaikki? Tai ensin sä voit kysyä, että hei, voidaanko me tulla sun mökille? Ja meillä on iso perhe. Mahtuuko kaikki? Sopiko? Kyllä, se on ihan ok. Katsotaan, mulla on täällä pari tilannetta vielä. Jos ajattelet, että kaverin mökki on kiva, mitä sä sanot? Ehkä haluatko Toni kokeilla? En mä tiedä, mihin puhun. No, sä voit sanoa vaan, että hei, mä tykkään sun mökistä tai minä tykkään ustavallini mökille.
Joo. Yes. Kiva sauna. Joo. Joo. On kiva sauna. Joo. Se käy ihan hyvin, se riittää. Hyvä. No, seuraava. No, nyt ehkä Karinia voisi yrittää, mutta Riku, me tarvitaan sun apua. நான் கேள்வி பண்ணதான் நீங்க வந்து ட்ரை பண்ணட்டா. Joo. Eli hei. Ja nyt sä voit ehkä auttaa. Mitä sä Riku sanoisit? Kaluatko vuokra mokki viikonlopuksi? Ennen kuin kerran sanoa, niin on viikinlava vaan வீக்கெண்டில் ரெண்ட் எடுக்கிறதுக்கு விரும்புறீங்களான்னு கேட்குறாங்க. அந்த மொக்கிய வந்து கதைங்க நீங்கள் கொஞ்சம் ஏதாவது. Joo. Haluatko vielä lisätä jonkun? Haluatko kysyä hintaa tai... Joo, ja kyllä எவ்வளவு காசு உண்டு, உங்க பாலியன் tai kuinka monta, உங்க பையன் maksaa tai jotakin. Joo. Mitä se maksaa? Nyt ehkä Karinia voisi lukea tämän. Karinia, you can maybe read this. வாசிங்க எல்லாம் இருக்கு, உங்களை வாசிக்கிட்டாங்க முதலாவதா சொல்றாங்க. இதுல ஹேய் கழுவத்கோ போக்குறப்ப அதை வாசிங்க. ஏய் கல்வத்கோ போக்குறப்ப முக்கின் குரத்த முக்கின் வீக்கம்ல போச்சு ரிக்கோன் மிக்கலப்பி மித்தாசி மிதா மாக்கு. தே மக்சா மிதா தே மக்சா யோ பையங்க மாக்ஸா யோ மக்சா எவ்வளோ காசு காசு பேப்பர் Joo, nyt Karinia voit vuokrata mökin. Joo, kiitos. Hyvä. Katsotaan, onko täällä vielä. Onko meillä vielä täällä Tonille? Toni, menet lääkärille ja lääkäri sanoo, että on hyvä idea olla luonnossa esimerkiksi mökillä. Mitä sä vastaat lääkärille? Kiitos todella paljon, lääkäri. Nyt minä olen rauhallinen ja minulla on terve. Ja terve. Joo. Kyllä. Uskotko, että mökkeily antaa rauhaa? Aina. Aina. Yöllä, aamulla, päivällä. Siitä saa. On varmasti tosi hyvä terveydelle, jos aina välillä käy mökillä. No, Riku, tämä on sinulle. Sä et ymmärrä, miksi ihmiset menevät mökille metsään. Et ymmärrä, miksi ihmiset menevät mokkille Olet vähän kesälle liikkeellä. metsään. Mutta kesällä on aina looma, koululooma, kaikki on looma. Työpaikka on looma, mutta rentouttavaa sitten harrastuksia kesällä metsässä. Mokilla. Joo, mutta sun mielestä, nyt otat tämä rooli, niin sun mielestä olisi viisaampi matkustaa New Yorkiin tai Lontooseen tai johonkin
isoon kaupunkiin, ei mökille. Sä et ymmärrä, miksi pitäisi mennä mökille. Niin pieni kritiikki. Nyt sun ei tarvitse oikeasti ajatella näin. Mitä sä sanot? Minäkin tykkään käydä metsää, kävely ja metsäretkille, mökille. Pommia. Viime viikolla lauantaina minä ja isä, minä tutustuin kanssa, mä kävin metsää ja mä kerättiin siellä sieniä. Te laitamme sieni kastike soppa, sitten ruokaa ja sitten grillamme tuommoisia teemme siellä. Joo. Vähän kauskaa, vähän rentoutua. Joo, eli sun on vaikea kuvitella, että sun pitäisi olla kriittinen. Joo. Joo, joo. Sä tykkäät käydä metsäretkellä, mutta jos ei ymmärrä, miksi ihmiset menee mökille, niin sit voi sanoa, että no mitä sä siellä mökillä teet, on parempi matkustaa johonkin isoon kaupunkiin tai jotakin. Mutta todellisuudessa sä tykkäät käydä oikeasti metsässä. Joo. Tai mökillä. Katsotaan, onko meillä vielä joku. No, tässä on tämmöinen luksusmökki. Nyt sä voit taas Karinia auttaa. Ei ehkä tarvi rakentaa, vaan voi ehkä kysyä, että jos on sellainen normaali mökki. Esimerkiksi tämä minun mökki on semmoinen aika normaali mökki, ei ole luksusmökki. Normaali mökki tai luksusmökki. Niin mitä Karinia haluaisi? Haluaako mennä normaalille mökille vai luksusmökille? Sä voit, Riku. Joo. Normaali mökki, se on sadarmaan mökki. Luksusmökki, se on luxury mökki. Elävä sarjilun kunnolla. Itse vain sadarmaan mökki. Edellä porrata kyrmärin, edellä porrata kyrmärin. Haluatko mennä normaali mökille vai luksus? Luxury, näitä luksus. Normaali. Okay. Sitten tervetuloa Sulkavalle. Welcome to Sulkavalle. Joo, se on normaali. Mutta joku on luksusmökkejä myös paljon. Ainakin Lapissa erityisesti, Lapland. Siellä on paljon tosi hienoja luksusmökkejä. No, ehkä Toni, tämä voi olla viimeinen. Sulla on parannusidea mökille. Sulla on idea, mitä voisi tehdä kaverin mökillä. Mitä sä voisit ehdottaa? Se on lintutalo. Aika, joo. Mikä on suomeksi lintapon? Linnun pönttö. Tee linnun pönttö. Voi olla esimerkiksi tee linnunpönttöjä mökille. Mun isä teki, kun hän oli nuorempi, niin hän teki aina paljon linnunpönttöjä. Nämä on ihan kivan näköisiä pieniä.
Joo, hyvä. Ehkä tämän kerran mökki-ekskursio on tässä. Onko teillä jotakin, haluatko kysyä tai kommentoida jotakin? Meillä... Kiitos todella, todella paljon. Hyvää illalla, hyvää saunassa. Kiitos, kiitos. Hyvää. Hyvää. Mitäs me sanotaan, jos toivotetaan hyvää saunaa? Hyvää saunamista. No voi on. Ehkä löyly. Joo. Joo, hyviä löylyjä. Hyviä löylyjä, onnia sauna. Joo, hyviä löylyjä ja sitten Hauska sauna. Joo. En ehkä sanoisi sitä, että ehkä toi hyviä löylyjä tai siinä ei ehkä ole oikeastaan muuta sellaista, mutta sitten kun saunasta sä tuut takaisin, niin kysytään, että oliko hyvät löylyt. Oliko hyvät löylyt? Onko lenkisauna kokemuksia Maria? Joo, mä olen asunut omakotitalossa tosi kauan, niin mulla ei oikeastaan, en muista, että olisin käynyt lenkkisaunassa. Helsingissä on yksi vaikea, siellä kaikki saa lenkkisauna. Joo, ja kerrostaloissa usein on sellainen ilmainen saunavuoro. Joo. Mutta hyviä löylyjä ja hyvää saunaa ja mukavaa iltaa kaikille. Oli kiva. Ja kiva, kun tulitte tänään, kun mä en eilen saanut internettiä vielä toimimaan. Näkemin, kiitos paljon. Näkemin, seuraava kurssi sunnuntaina. Sunnuntaina mä oon normaalisti kotona jo, niin ensi sunnuntaina pidetään sitten se tunti, mikä eilen piti pitää. Joo. Joo. Okei, moikka. Kiitoksia. Hei hei. Hei hei.